Hyvää huomenta, viimeinen mammutti. Mä olen 100% varma siitä, että mä tulen jättämään jotain tosi olennaista tänne kotiin. Pakkasin eilen illalla jossain 7 minuutissa. Annapas mulle vähän enemmän valoa. Pakkasin eilen jossain 7 minuutissa. Sitten tänään lisännyt joku 8 asiaa sinne. Ja mä äsken kun olin viemässä roskia, mulle tuli mieleen, niin toi pitää muistaa ottaa. Sitten mä tulin tänne ja mä olin silleen, en kyllä muista mitä mietin. Mutta ei se varmaan ollut niin tärkeää. Ja mua väsyttää. Koko yön mä näin tosi outoja unia. Mä näin unta, että mä jouduin psykoosiin, missä mä näin, että koko maapallo täyttyi hämähäkeistä. Eri kokoisista hämähäkeistä. Osa oli semmosia auton kokoisia, osa oli koiran kokoisia. Sitten oli niinku maa oli silleen täynnä semmosia kämmenen kokoisia. Niin paljon, ettei maata nähnyt. Anyway, tosi rauhallinen, kiva yö takana siis. Mitä mä tarviin mukaan? Mulla on lompakko, latureita, hygienia, lääkkeet, vaatteita, hyviä periaatteita. Mä oon inselibaat, ei vaan. Kyllä mulla on kaikki. Tästä se matka alkaa. Kello on 90. Miksi mä oon hereillä? Periaatteessa voisin syödä aamupalaa. Mä voin käyttää tän ajan siihen, että mä syön aamupalaa. Uikkarit. Se on se mitä mä... Oh my god. Se mun motherfucking lempiasia. Mitä mä oon eniten odottanut. Eli siellä avannossa käyminen. Ja sit mä unohan sen, mitä vaaditaan avannossa käymiseen. I'm blue. If I was green I would die. If I was green I would die. If I was green I would die. Mä aion myös lähteä nahkatakissa. Samassa mitä mä käytän täällä stadissa. Katoin säätä sinne. Se on siinä nollan paikkeilla. Se on ollut täälläkin nollan paikkeilla, mä oon rokannut sitä samaa. Koska pitää olla valmis, niinku pitää kärvistellä mahdollisimman pitkälle huonolla varustuksella, että sit kun on oikeasti kylmä, niin sit voi lisätä varustusta. Nyt tää video on varmaan jo 18 tuntia pitkä ja mä en ole vielä lähtenyt himasta, niin tästä lähtee road trip! Piu, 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 piu. Monsta baby and pakko laittaa mun Sergio Tacchini päälle tätä varten. Mä oon ollut monsteri-dietillä. Nyt skidi juna Lahteen ja sen jälkeen skidi auto Kuusamoa. Ja sen jälkeen skidi bileet baby. The fucking car baby. Mitä vintu, ollaanko me vlogissa? Te ootte vlogis baby. Oh shit, oikein ihan kamera. Jengi ei leiki. Jengi käyttää oikeet kameroja. Mennään inä. Real camera shit. Ei saa ajaa ja camera shit. Oh hiljaa, mä voin tehdä mitä mä haluan. Parempaa kuin tää. Mut jos me ollaan APC, niin you get what you can. Älä kuvaa tätä keskustelua. Täällä on tosi hyvin tilaa täällä autossa. Ihanaa matkustaa täällä SUV:ssa. Kuopio City! Täällä on syntynyt yksi Suomen legendaarisimmista vlogaajista. Mennään syömään ruokaa. Ruokaa mahaan sisälle. Sopiiko se sulle? Juhu! Nyt on masut täynnä ja jatkamme Kuopiosta vai mitä Lele? Sir, drop your weapon. Boom baby! Here we are in the motherfucking motel. Holiday Inn! Tsekataan sitä mesta. Vessa review. Come on! Voidaan olla tuolla joka vitu ilta. Sauna! Let's fucking go! Ja vessa! Onks bide? Ja bide! Ja vittu voit säätää lämpösti vittu. Täällä on meininki! Keittiö, utilities, skidi nukkuminen, big ass TV. Partsi with the view! Come on baby! Automatka oli aika raskas ja pitkä, but we made it ja mulla on ihan hirveen nälkä. Alle 2 tuntia ekaan keikkaa, nyt pitää käydä nopeen metskaan jostain safkaa ja sen jälkeen... Tasan tunti keikkaa. Ja pitää käydä vielä safkaa jossain. Mä en varmaan ota tätä tonne festareille itelle mukaan tätä kameraa, koska se voi olla ainoa mitä siinä kuuluisi olisi bum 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 ja ei mitään muuta. Kyllä se tiedätte miltä näyttää festareille. Jos et tiedä, menkää vittu kattoo vaikka Upnortin motherfucking IGstä. Piu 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 piu! Oi juma! Tervetuloa! Motherfucker. Tervetuloa Ylioppo tai AK-kavereiden keskestä, tiedät se tyyli. Totta kai ne lähtemistä tulee... Fit check, totta. Kengät jalkaa vittu. Venä sun housu. Miksi sun housu ei näy, kun ne maastoutuu tuohon taustaan? Damn. Okay, he got that shit on though. Got that shit on though. Joo, okei. Joo, just tiedät, lahkeet
menee maihin, fuck you nuorisot, vilaatte meidän vaatteet, mut you know, got that shit on, on vähän tämmöstä jätskivänä näkyyks kelloa. Jeps. Kätkälain paras fitti ekan päivän. Nyt mennään syömään. Varmaan nähdään vasta huomenna seuraavan kerran, koska mä en ota kameraa mukaan tonne bileisiin. Peace! Good fucking morning. Mä uskon, että tulla tänne ulos, koska pelotte, että ihmiset näkee mut. Yeah, that would be embarrassing. Nyt sieltä tulee just ihmisiä. Mä menen nyt karkuun. Lelle, täällä on ihmisiä outside. En voi kuvaa se. Muista aina kuvaat niitä, että sä esitä vaan, että sulla on vittu 100 seuraajaa, niin jengi ottaa rauhaa. Mä sen ulos kuvaa aika vittu. Yo, good morning Ruka. Your king has arrived. Mä oon vitun turvannut. Kello on 1 iltapäivällä. Mä menin nukkuun joskus varmaan 2:30. Elikkä nukuin tosi pitkään. Ois voinut nukkua vielä tuntikausia. Nyt mennään kauppaan ostaa meidän ruokaa vihdoin. Eilen me struglattiin ihan huolella, kun me tultiin tänne. Oli vain 1 hampperipaikka, se on aika disgusting. Nyt hemoset kauppaostokset, hyvää nokkoa sieltä. Sitten salille, hemonen pumppi päälle. Sen jälkeen avantoa, ehkä myöskin laskettelee vähän. Täällä on vähän tämmönen loskakeli, mut you know. Sit avanto, sauna, uff. No, mä oon venonnut tätä koko mun elämän. Ja sit sen jälkeen taas bileet. Tänään on pääpäivä, koska tänään esiintyy Senja ja Melo. Ja niitä kahta mä venaan eniten täältä. Joku hyppii tuolla hyppynarulla parvekkeella, niin I guess parvekkeella tapahtuu outoja asioita muutenkin. Eilinen ilta oli silleen ihan kiva. Ei mitään erikoista. Esiintyjille hemopropsit, koska siellä oli tosi vaikea yleisö. Jengi on silleen yleisössä, kun on aina kun biisi loppuu, jengi vaan bla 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 alkaa puhua ja sit siellä ei ole yhtään mitään niinku, et pitää kun huutaa silleen, saa jotain ääntä. Hoho, se oli vaikea. Niin propsit eilisille esiintyjille. Jos te katsotte tätä videoa eiliset esiintyjät, propsit teille. Mä huomasin eilen, että mulla on gains. Tiedätkö, kun sä oot aina samassa ympäristössä sun himassa, sä et itse vaan niistä samoista peileistä, niin sä oot vaan silleen, että tää jäbä näyttää ihan samalta. Ja sit tulee body dysmorphia. Täällä, heti kun mä tulin tänne, ja mä näin itteni peileistä, nyt tulee pinnallista shit, oots vittu valmis. Mä näin itteni peilistä, niin mä olin silleen, damn! Bro is buff! Bro is shredded! Bro has gains! Se oli sairasta. Nyt mennään kauppaan. Morning! Good morning! Tämä on Some-vain-elämää. Tänään on AK:n päivä. Tervetuloa katsomaan AK:n vitun päivää. Täällä on loskasta. Täällä on paskasta. Yeah. Tässä on Skidi Hotel. Tuolla on Skidi Piste. Milloin me päästään laskemaan? Ei kato tonne. On kyllä oikeesti vitu whack. Mut pakko sinne on mennä laskea, kun tänne asti on tultu. Tää rinne ei oo siis auki, don't worry, sä oot toisella puolella. Baby, mä halun shoppaa stokkaa. Vähän herkkui, vähän salimeininkiä. Tää on se tapa, miten me tehdään se. Vastuulliset lomailijat tekevät itse ruokaa, eli syövät leipää ja vohveleit ja monsteria. Me ostettiin pizzaa. Meillä ei oo uunia. Kyllä ne on. Yeah! Tervetuloa to the Keittiö de la AK. Tänään me duunataan mun erikoinen, tosi tumma reissumies with some oivarini and cannon munat. Valmistetaan silleen jokseenkin raaksi, jätetään tää valkoinen, etenkin keltuainen, jolloin me saadaan semmoinen luonnollinen aromi mukaan. Tän lisäksi tietenkin täällä on pahtimessa parit vohvelit valmiin poppaa tän meiningin ylös, niin kun tiistaisin klubit menee. Ja sit sen jälkeen, itse asiassa ei sen jälkeen, vaan tässä samaan aikaan skidinokko-meininki laittaa se energia koneesta. Sit kun nämä kaikki energiat yhdistyy, niin salilla meillä on ihan erilainen meininki. Ja se toimii joka kerta. At the gym with T-boy baby. Me tehdään se tälleen. The bouldereit. 90 kiloa kummaskin kerrassa. Joo. Bruno Mars paita päällä. Pakko mennä. Helppo yksi vielä. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're. Nousee! Bang bang. Pyörän kohta. Come on baby. Oi, sinne jäi. Yksi vielä. Pyörii päässä, Venämäistä alas. Mitähän joku bodybuilder sanoisi tähän kohtaan? Niin kuin mä mietin, mitä Sam Sulek sanoisi. Yeah, you can really see the triceps are coming in, yeah. Let's see what we're dealing with here. Okay, the pump is pretty okay, yep. Ja seuraavaksi vuorossa Suomen paras saliliike. Ei oo vastaavanlaista. Me kelattiin mennä silleen ihan tosi hölmöksi.
Yksi vielä. Money shot. Oikein hyvä. Ai. Ja nyt lähtee tajua. Pelkkiä tähtiä mun silmissä. Se johtuu siitä, että mun edessä on Bailey baby. Seuraava liike on sertifioitu olkapääliike. Teette sen, te olkapäät on done. Kevyet painot. Mä teen 6 kilolla, koska mä oon ammattilainen. Te teette 3 ehkä, aloitatte ja lähdette siitä nostaa. Tää menee sinne, mihin se kuuluu mennä. Sitten sä luulit, että se on tässä, niin se ei oo. Koska mennään tähän. Ja sit jos luulit, että se on siinä, niin se ei oo, koska mennään tähän. Ja sit jos luulit, että se on siinä, niin se ei oo, koska mennään tähän. Nyt meni 5 puolelle. Akuutti kiertää kolmosen supersetti. Ja ton sä teet 3 kertaa, sen jälkeen sä oot valmis. Kato miten mun kädet on. Mun kädet on näin. Ne on nyt tällä. Näin sä teet sen pumpin, baby. Oh my fucking god, mä pystyn pestä mun kainaloit suihkusta jälkeen. Kiitos, että tulitte kanssamme salille. Seuraavaksi iso sauna, iso avanto. Se tulee tekemään hölmöläisjuttuja. Mä oon venannut siitä monta viikkoa. Fucking go, baby! Olipa hyvä sali. Ihan sairas pumppi. Mulla kun vatsa oli jaksa tramppaa. Ja täällä on basically jo pimeät. Toisaalta mä maksoin just äsken salista muutaman euron enemmän, mitä mä maksan himassa kuukaudessa salista. Niin, there better be a fucking pumppi päällä, kun mä lähden tuolta. Ois tää on niin ihanaa. Tää on niin... Kattokaa tätä. Tää on niinku tämmönen pikku kyläpahanen. No joo, mäkään en tarkentaisi, jos mä olisin kamera. Tää on niinku, vähän niinku pelasta jotain runea. Sä oot tuolla täällä kylässä. Sitten täällä on jotain NPC:itä, jotka antaa sulle missioita. Ja sit sä saat clouttia, joka on tää paikan valuutta. Ja sitten sä skenetät. Täällä pääsee silleen tosi isosti irti arjesta sen takia, että sä vaan liikut näiden samojen satojen metrien säteellä ja oot samassa porukassa. Ja sen takia Up North on yksi mun lempifestareista. Täällä on vaan eri kivaa. Hi, Fit! The big body boy is back. What do you do, baby? What do you do? Olis hyvä treeni. Little sairas. Let's check this pump out, shall we? Vittu, ja ylhäältä tulee valo. Mä voin valehdella kameralle. Call me Sam Sulek. Alright, those are pretty intense. Really felt it in my pecs, you know. Was doing hard things. Yeah, so let's see. I'm struggling to take the shirt even off. I can really tell my arms. They're extra pumpy. Yes, you see what I mean? Yes, okay. Oi! Yes, okay. Yeah, I get it. Manly man! He's a manly man. Oh yes, you can really tell the pecs have felt this workout. Yes. Mä en osaa tehdä mitään näitä. Come on baby, täällä on niinku olkapätki. Kato! Massive man! Let's fucking go. Tän takia kutsuu mua Huge Maniksi. Se sauna tulee olemaan sairas. Mun on mennä saunaan, en mä tiedä. Pitäisikö vetää vähän tehoa? Eki dissaa mua aina mun herkkumausta. Kato mitä Lele ostaa. Tasan samoin juttu kuin minä. Miksi tää ei saa mitään? Niinku vittu, mua vaan kiusataan. Vaikka Lelellä on tasan sama maku. But we have bad news. Avannon sauna on rikki. Ja mun sydän melkein murtu, mut kuulemma sen saa lämpimäksi, niin lämmin sauna on parempi kuin ei saunaa. Ja avanto on kuitenkin meidän activity, niin me mennään silti, koska me ollaan rakennettu eri tavalla. Vai mitä, Lele? Joo. Jep, sä kuulit sen täällä. Kaikki muut oli silleen, että sauna ei ole tarpeeksi lämmin, ei voi mennä uimaan. Nää 3 sano. Mitä me sanottiin? What do you do, baby? Me sanottiin what do you do, baby, ja lähdettiin uimaan. Life is worth living. Sauna ja pukuhuoneet, baby. I am relaxed now. Tämä oli uskomatonta. Tämä oli ihanaa. Tämä oli just se, mitä mä halusin. Ja sauna toimi. Se oli valhe, että sauna ei toimisi. Mutta sehän teki tosta vaan muutaman asteen mieluisampaa. Ja jos puhutaan lämpöasteita, niin varmaan muutama 100 astetta mieluisampaa. Fit check of the day! Kengät. Nyt mä edes, joo. Housut. Onks mitään? Vine piece, tiedätkö tyyli? Skidi Eleanor. Joo, okei. He got that shit on though, once again. Oi. Mä en mahu tää, mutta tässä on silleen paita. Lots of colors. Chains out, sä tiedät se tyyli. Mut sit tulee pants. Vedän nuoret tekee näin.
Onks mä nuori? Onks mä hip with the kids? Silloin kun se on drippi päällä. Kysytäänkö multa payfreinit, kun mennään safkaan? Mut joo, hirveä jälkisoja tosta saunasta, mut me lähdetään nyt safkaa. Siitä etkobileisiin, kuuntele vähän kavereitten DJ-taitoja, sit siitä keikoille. Elikkä tää päivä on sellainen tässä. Sale huomiseen, tai jotain tämmöstä. Piu pau, piu pau. Good fucking morning, or should I say iltapäivää. Koska kello on motherfucking yli 2. Eilen valvottiin pitkään. Life is good when no darra. Responsible partying. Viime yön oli ihan hullu, rävon tuli ja nyt ihana lappimaisema. Mä en tiedä onks Ruka-Lappiin. Plan is käydä nopea hakea jotain pientä purtavaa, mikä pitää meidät hengissä. Käydä hakea laskettelukamat, mennä vähän laskettelee, käydä tsekkaa mikä meininki siellä on. Siellä on aika vähän rinteitä ja näitä voi olla, että se on aika nopea visiitti. Mut sit sen jälkeen ehkä kymille, jos mä ehdin taas. Ja avantoja, sauna ja syömään ja me pidetään tää lifestyle pystyssä. Vai mitä, Lele? Tulkaa mukaan tähän. Tulkaa my day. Tulkaa mukaan tulkaa mukaan mun päivässä Rukal mukaan. Niin pitäähän mun jotain recappaa eli sillasta. Senja oli sairas. Jos mä olin sen fani ennen niin ton keikan jälkeen mä oon se superfani. Melo oli shutdown. Siitä nyt kukaan ei yllättynyt. Lelellä ollaan suihkus. Ja niin, no siinä nyt oli main things. Sitten siitä mentiin skidi jatkomeininkeihin. Me tultiin Lelen kanssa tänne huoneeseen joskus ennen 5. Sitten me syötiin. Molemmat alkoi vaan doomscrollaa. Mä rupesin jos 6 nukkuu. Aamupala review. Welcome to the keittiö taas jälleen kerran Dela Örmälä. Tänään meillä on tosiaan ruokalistalla erikoisuus. Ruisleipää juuston kanssa. Tähän kuitenkin kylkeen me kaivataan jonkinlainen makuelämys, joka auttaa meitä nauttimaan tästä ruoasta, niin se on tämmönen oshé. Tai niin kuin nuoret sanoivat silloin, kun tätä ei vielä ollut Suomessa vaan jossain Liettuassa ja monikorisleirillä. Oshé! Toi pitää leikkaa pois, toi oli niin cringe. Editoi toi pois. Ja lisää tähän Marion kolikkoääni. Kiitos. We out here, baby. Ripped out to the max. Hissit ei toimi, baby. Mennään autokyydillä, baby. Kuulemma rinteet on pelkkää jäätä, baby. Yksi nousu sinne. Sen jälkeen afterskillä. Täysiä. Menpää jo. Täällä on tänään ihana alppimeininki. Jotenkin tää ilmasto on semmonen kirpsakka ja just sen verran tuulinen, että tuntuu, että me ollaan jossain alpeella. Menpää jo. Lataa sun laitteet aina. Muista, mitä ikin sä elämässä teet, lataa sun laitteet. Arts baby. Mun akku loppui ihan just, mutta tää rinne oli tossa niinku semmonen pelkkää jäätä toi koko vitun motherfucking mäki. Lele selvis kyllä. Tais kun minä laskin pyllymäkeen koko ton mäen. Siinä ei ole mitään chanssia pysähtyy. Ilmeisesti kaikki muuta kyllä mä oon taitavampi, kun kellään mulla ei ole sama ongelma kuin mulla, mutta mä sanon, että maks 1 lasku lisää, koska tää on vitun äkkiä. Akku loppu. Mä olin unohtanut kokonaan, että tänään mennään Riipiseen, joka on sairas ravintola. Siellä ruoka on silleen ja se tulee olemaan ilmasta. Me syömme tänään hyvin ja ilmaiseksi. Nyt eka avanto. Bada bing bada boom. Mä en kyllä osaa tehdä näitä updateja. Kohta me mennään syömään! Noniin, mennään avantoon. Valossa, mennään vähän uimaan. I've been out here in the Ruka Wilds for now approximately 7.5 minutes. I can already feel my fingers are freezing and my toes are wet as the tulviva Sahara-aavikko. I would just hope we get there in time and get to the freezing water so I can feel relaxed. And after that we eat some proper dinner. Yeah. That's a big ass moose. Average human size compared to fucking big moose. Sitä ei näe. Tässä kamerasta mä saa sitä niinku koko näkyviin. Se on valtavan jättimäinen. Ei tässä mitään järkeä. Tuo on vaan pelkkä pää, se osuu kokonaan. Herra jästäs. Bear. Fuumaavan lihan tuoksun keskellä on myöskin yksi ateria ilman eläimiä. Wow. Monni. Sinä, ystäväni. Olen eläin. Influencer dinner done. Onks maha täynnä? Maha on täynnä. Mun maha ei oo täynnä. Mä olin syönyt tänään aamulla vaan leipää, mä olin ollut koko päivän menossa, siis mä söin tuolla. Se oli aika kevyt ruoka. Mut mä otin 2 crème brûlée jälkiruokaksi. Oli erittäin hyvä. Erittäin hyvä. Pidemmittä puhetta. Me lähdetään tästä taas illanviettoon ja emme sinne kamerautan mukaan, toisin kuin Osmo nautti. Viimeinen ilta. Huomenna sitten lähtö kotia. Niin me nähdään sitten varmaan aamulla, kun mä oon tosi väsynyt. Ja sitten tulee pitkä automatka. Mutta tähän mennessä on ollut tosi onnistunut matka. Tää on niinku video-osalta mä oon silleen, onpa ollut onnistunut matka. Vaikka oikeassa elämässähän matka jatkuu vielä tän illan ajan. Good morning. Tänään meillä on häflä. Kohta lähdetään ajaa. Mua väsyttää.
ajosää on mitä mainioin. Tätä valo ei kestä kauan though. Nyt mä menen kauppaan ostamaan jotain aamupalaa. Sitten mä menen nukkuu autossa. Mut Ruka kohteli meitä hyvin tänäkin vuonna. Shout out up north. Get ready with me for 12 tuntia autossa. Mulla on täällä mun Essential aamupala muffinsit sekä tietenkin Osheta ja Pinkki Monsteri. Sitten illan tullen kun väsymys iskee ekstra paljon niin boom. Tänä vuonna testissä, tänään testissä nokko, joku uusi nokkotyyli, en mä tiedä. Kiitos, että katsoit tämän videon. Miksi tos lukee 15 min? Ollaanko stadis? Come on, baby. Nopee pissatauko. Yeah, boys be pissing. Missä mä olen? Mulla on keskellä ei mitään. Tää on tosi hiljasta ja kivaa, mukavaa. Missä mä oon? Kaikki muut vaan nukkuu, kun mä juon monsteria. Kaikki tietää, että mä teen tästä koksteri. The gas go in the fucking tank, yo. It do be going in the tank, yo. The gas. Broidi hemo gassed up right now. Veeti Ossi Gaslight King. Gaslight King. Motherfucking Gaslight King. Wow. Chase the money, chase the money. Chase the fucking gas money, baby. In the Kuopio city, baby. Places go wild in, yes. Enää 4 tuntia matkaa jäljellä. Ja me ollaan kaikki vielä ihan täysissä energioissa, eikä väsytä yhtään. Oikeesti, oppikaa minun virheistäni. Kun te tulette matkalta kotiin, ja teille ehkä teidän kotinavaimet on ollut taskussa. Vittu, tuleeko tot joku, kun en mä sit uskalla puhua. Älkää tehkö sille, että heittäkää vaan laukun pohjalle avain ja murehtikaa myöhemmin. Koska sit kun te tuutte tähän kotiovelle ryytyneenä kello, en mä tiedä, jotain 12 yöllä. Ja sit te ootte silleen, vittu mun avaimet on tuon vitun laukun pohjalla. Mut stadis oli aika rankkaa, mut samaan aikaan ihan easy money. Nyt mä avaan toove. Home sweet home, oh my god. Miten paljon mua väsyttää. Toi on aika moista. Tuo kello on 20:12. Mä lähettiin 12. 12 tuntia later I'm home. Mut kaiken kaikkiaan tosi jees. Oli kivat festarit. Mä en tiedä yhtään millainen tästä tulee tästä videosta, koska musta tuntuu, että mä oon ainoastaan puhunut siitä, mitä tulee tapahtumaan koko ajan. Silleen, että nyt mä aion tehdä tän, mutta mä en ota kameraa mukaan. Et se on vaikka klippejä siitä, kun mä oon huoneessa. Mä oon silleen, seuraavaksi mä aion tehdä tätä, mutta ette näe sitä. Vaan mä silleen. Mut se oli myös hankalaa, kun mä en halunnut ottaa sitä sinne niinku festareihin itse niinku alueelle kameraa, koska mä en halunnut sitä, että jengille tulisi jotenkin semmonen turvaton olo sen takia, että joku vittu kuvaa siellä jotain juttuja. Myöskin se, että kuvasin ylipäänsä silleen, just, että oli Lelenkaan, niin sekin oli vähän silleen, mä olin koko ajan silleen mietistä, että käyttääkö mä nyt jotenkin eri tavalla kuin silloin, kun mä oon käyttänyt nyt. Ja ihan salee, koska tottunut siihen, että kun puhuu kameralla, niin puhuu jokseenkin yksin. Aikamoiset muikut alkaa tulla enää. Movember going strong. Mutta mun pitää nyt alkaa tekemään nukkumisliikkeitä. Tykkää tästä videosta, jos sä haluat, että mä oon Suomen seuraava osmonautti ja mä teen festarikontenttia. Jos mä oon niin väsynyt, voisin nukahtaa silmät auki. Ei. Mä unohdin kertoa vikasta illasta. Jos mä nyt alkaa kertoa uudestaan. Ei tää on niin diippiä, mitä vittua. Vikailta oli tosi hyviä esiintyjiä. Eka oli Davy. Mä en ollut aikaisemmin kuullut. Mä olin kuullut sieltä klippejä kyllä TikTokissa tälleen. Mut sen keikka oli ihan sairas. Sillä on sika hyvä lavapresenssi, se musiikki on sika hauskaa ja meininki iso. Sitten tuli Noto, veti hyvän seti. Hugo veti hyvän seti, se oli bändi. Ja Etta murdas koko mesta. Etta oli sairas. Me oltiin jatkoon, niin pelattiin siellä Jengaa ja kivisakset paperiturnaus. Parhaat jatkot ikin. Toivottavasti väsymys ei jatku huomiseen, mutta kyllähän se jatkuu. Name one time, kun mä jätinkin ollaan maanantaina oltu Luhtiklubilla, me oltaisiin oltu väsyneitä. Nimenomaan huomenna on väsynyt meininki. Eli huomenna tulee sairas live. Mutta anyway, hyvää yötä kaikille. Kiitos, että katsoitte. Nähdään ensi kerralla. Moi moi. Ja paina sitä kelloa ja tykkää sitä peukkuu ja subscribe to the fucking channel, baby. Piu, piu.